paljon. Tämä on myös kiitoskonsertti niille, jotka ovat seuranneet mua jo kymmenisen vuotta, nimittäin oikeasti sit on 10 vuotta, kun mä ekan kerran laulan omia biisejä Suomen telkkarissa. On ollut aikamoiset 10 vuotta. Siinä on tehty vaikka minkälaisia keikkoja ja prokkiksia ja 5 levyä ja moi monenmoista. Ja nyt me ollaan tänään täällä. Varmaan kaikilla meillä on ollut. Kaikilla meillä on hetkiä meidän elämässä, kun joku on saattanut sanoa, että ei ehkä kannata siihen omaan intuitioon tai sydämen ääneen kuunnella. Tai ihmisiä, jotka on saaneet teidät tuntemaan, että te teette jotakin asioita väärin tai te olette vääränlaisia. Mutta mä toivon, että tämä ilta todistaisi teille kaikille, että todellakin kannattaa kuunnella sydämen ääntä ja tehdä just sitä omaa juttua, sanoo muut mitä vaan. Ihanaa. Mä sain viime kuukauden kiertää tuolla Briteissä X Factor -kiertueella ja mä halusin tuoda palan sitä kiertuetta tänne Suomeen, koska ei teistä varmaan kovin moni ei ehkä päässyt käymään siellä X Factor -kiertueella, mutta mun täytyy sanoa, että tää meidän lava täällä tänään on ehkä 3 kertaa isompi ja hienompi, joten hyvä sulla. Tosi tärkeä, koska mä kasvoin tämän biisin kanssa ja kuuntelin tätä paljon lapsuudessa. Mut kasvatti 2 ihmistä, jotka ei ikinä arvostelleet ketään ja aina kannusti mua tekemään mun omaa juttua. Iskä ja äiti, tää on teille.